Marikalla on hirveän vahva agenda Suomen tulevaisuuden suhteen. Siihen liittyy yrittäjyys, siihen liittyy työnteko. Eli yrittäjyys ja työnteko on vastuuta omasta ja vastuuta yhteiskunnan tulevaisuudesta. Välittämisen jaloin piirre ei ole veron maksaminen. Se on tärkeää, että saamme palvelut, mutta haluttaisiin luoda semmoista maailmaa, missä ihminen aidosti kokee velvollisuudeksi kantaa huolta myös lähimmäistä. Marikalla on hyviä näyttöjä tästä esimerkiksi ikäihmisten palvelujen parantamisesta ja siitä, että meidän pitää nähdä, että maailma on Suomessa muuttunut niin, että vanhemmat ja lapset asuvat monesti eri paikkakunnilla ja meidän pitää torjua sitä yksinäisyyttä, joka on hirveä tauti, jos se pääsee elämän viimeisenä vuosina yllättämään. Jos innostut Marikan ajatuksesta, niin kuin minä olen innostunut, niin kannattaa liittyä tukiryhmään.